Se on hassua, miten kauas me ollaan tultu jo metsästä. Ei ole kauaa, kun metsä määritti meidän elämän. Se tarjosi ruokaa, suojaa, raaka-aineita. Se oli koti. Meille suomalaisille metsä on ollut aina erityinen paikka, ja meitä on pidettykin metsän kansana historiassa. Metsään on liittynyt vanhoja uskomuksia ja taruja sekä mytiikkaa metsänhenkinen. Tänä päivänä Suomi on maailman johtava metsähoidon asiantuntija sekä metsätalousmaa. Meidän metsät koostuu eri metsätyypeistä, suoramaista, aukeista tunturiylängöistä, ja täällä pääsee vielä kokemaan aidon erämaan hiljaisuuden. Metsä nosti viimeksi päätään kansalaisten keskuudessa, kun pandemia patisti ihmiset viettämään vapaa-aikansa väljemmin lähiseuduilla. Suomi huomasikin metsät ja niiden arvon retkeilyn ja luontomatkailun parissa. Metsä kuuluu meille. Meille metsä merkitsee oppimisympäristöä, mikä sen parempaa kuin tutkia luonnon ilmiöitä tai eliöitä niiden omassa elintilassaan. Mulle metsä tarjoaa paikan kävelyille ja rauhoittumiselle. Siellä on helppo olla ja ottaa vaan rauhassa. Kalastaminen on mukava tapa päästä nauttimaan luonnosta, ja tänä vuonna leirikoulussa saatu kala oli kyllä ihan huippujuttu. Lisäksi se, että sai opetella perkkaamaan ja laittaa sen kalan ruuaksi meille kaikille, oli ihan mahtavaa. Meidän nuorien tehtävä ja vastuu on huolehtia, että nämä upeat elintilat, metsät, maastot sekä kirkkaat vedet sekä monipuolinen eläimistö pysyy ja voi hyvin täällä jatkossakin. Ja siihen ne tarvii erilaisia elinympäristöjä jatkossakin. Ja hei, nämä puuthan on meidän kaikkien keuhkotkin. Ei meistä kukaan pärjää täällä ilman niitä. Ne on myös keskeinen osa teollisuustuotantoa ja tärkeä raaka-aine. Täällä metsään voi mennä kukaan vaan jakamiehen oikeuksilla ja yöpyä puhtaassa tajanomaisessa metsässä tähtien alla. Mulle metsä on opettanut keskittymistä ja rauhallisena pysymistä. Välillä koulussakin voi olla vaikea malttaa olla paikallaan ja ottaa rauhallisesti. Mutta me täällä niin täytyy vaan pystyä toimimaan. Mä metsästän, marjastan ja kalastan luonnossa tosi paljon, ja se on mulle tosi tärkeä. Mun lisäksi Suomessa on noin 300 000 metsästäjää, jotka edistää riistanhoidollaan elintiloja ja metsän hyvinvointia. Meidän nuorten täytyy löytää uusia keinoja hyödyntää metsiämme. Esimerkiksi tulevaisuuden innovaatiot ja suunnittelut kohti muovin korvaamista luonnonmukaisilla biotuotteilla on tulevaisuutta. Me halutaan olla myös tulevaisuudessa metsäalan johtava maa ja keksiä uusia tapoja hyödyntää metsää ekologisesti kestävästi. Me nuoret ollaan yhä kuormittuneempia ja stressaantuneempia tässä kiireessä informaatioyhteiskunnassa. Tässäkin vilskeissä metsä tarjoaa rauhallisen paikan, missä ihminen voi heti paremmin. Hyödynnetään tätä siis tulevaisuudessa paremmin. Metsä kuuluu meille! Metsä kuuluu meille.